Se on upeata, että filosofi on kutsuttu tällaiseen tilaisuuteen nöyrin mielin, koska te olette superasiantuntijoita ja syvällä tässä asiassa. Mutta minua pyydettiinkin puhumaan vähän kauaskantoisempia asioita, mihin yhteiskunta on menossa, mitä siellä on tapahtumassa, miten meidän pitää niin kuin miettiä mielenterveys- ja päihdetyön ikään kuin muuttuvaa puitetta ja kontekstia. Ja aion puhua näistä. Olen ollut Jyväskylän yliopistossa innovaatiotutkimuksen professorina ja monitieteisen Agora-sentterin johtajana 5 vuotta, ja nyt olen eläkkeellä sieltä ja jatkan aktiivista toimintaa ainakin filosofina. Ajattelin kysyä ihan ensimmäisenä, että mikä aiheuttaa tai pitkittää tällaisia mielenterveys- ja päihdeongelmia. Ja varmaan taustalla on perinnöllisiä tekijöitä. Ja jos näin ajattelemme, niin varmaan voi tulla hyvin pitkälle mieleen myöskin, että nämä ongelmat voitaisiin hoitaa ehkä medikalisaatiolla. Ehkä siellä on takana jotain sellaisia asioita, joissa lääketieteellinen lähestymistapa ja lääkkeiden käyttö on hyvä. Enkä halua millään tavalla kiistää niiden merkitystä. Mutta ehkä se oikeampi kysymys, ainakin se, jonka minä haluan sanoa, että olemmeko niin kuin unohtaneet ihmisen, missä ihmisyys on. Voitaisiinko me tarkastella koko näitä ilmiöitä, mistä me nyt täällä ollaan puhumassa, niin kuin ihmisen arvokkuuden kannalta, ihmisen elämän edellytysten parantamisen kannalta. Ja tämä on näkökohtani. Uskoisin, että mielenterveys- ja päihdeongelmien takana on koko joukko tällaisia kulttuurisia ja yhteiskunnallisia tekijöitä, jotka vaikuttavat ihmisen osaan. Ja hyvin paljon ongelmat johtuvat ihmisen osan vaikeudesta, niistä tilanteista, mihin ihminen tässä yhteiskunnassa ajautuu. Jos me ymmärrämme nyt vähän paremmin nämä kulttuuriset ja yhteiskunnalliset tekijät, ehkä se antaa meille mahdollisuuden myöskin tähän äskeisessä mainiossa puheenvuorossa tuotuun ennakointiin, ennaltaehkäisevään työhön. Eli meidän pitää ymmärtää, minkä tyyppisiä prosesseja, muutosprosesseja tässä on käynnissä, miettiä niiden kannalta tämän työn luonnetta, mitä täällä te olette tekemässä, ja löytää myöskin tällaisia ennaltaehkäiseviä keinoja, eräänlaista varautumista. Nämä ilmiöt, mistä puhun, eivät ole mitenkään tuntemattomia. Oma väitteeni on vaan, että ne ovat kiihtymässä. Niitä ei ole käännettävissä helposti mihinkään muuhun suuntaan. Eli yksi kysymys on yhteiskunnan monimutkaisuuden ja ennakoimattomuuden, voi sanoa vähän räjähdysmäinen lisäys. Ja varmasti tämä maahanmuutto on sellainen asia, että 2 vuotta sitten, vuosi sitten emme tienneet ollenkaan, ja se pistää monet asiat uusiksi. Mutta siellä on paljon globaaliin talouteen liittyviä asioita, globaalin kilpailuun liittyviä asioita, digitalisaatioon liittyviä asioita. Arvot ovat myöskin muutoksessa. Olemme hyvin paljon monikulttuurisemmassa maassa, ja vaikka me usein ajattelemme, että me olemme yhtenäiskulttuurin alueella Suomessakin, tosiasiassa me elämme lukuisten alikulttuurien maailmassa. Varmaan ne asiakkaat, joita päihdetyössä ja mielenterveystyössä todetaan ja tavataan, ovat omien alakulttuuriensa ja omien arvojensa ja omien paineittensa maailmassa. Ne eivät ole samanlaisia kuin naapurirapussa olevat ihmiset tai naapurikaupungissa olevien ihmisten välttämättä arvolähtökohdat. Työ ja työelämä, niin kuin kaikki tiedämme, on radikaalissa muutoksessa. Samaan aikaan kaipaamme yhteisöllisyyttä, mutta yksilöllisyys ja individualismi lisääntyvät. Huomatkaa muuten se ero, että yksilöllisyys tarkoittaa enemmän oman persoonan kehittymistä, esiin nousemista, ja individualismi taas tarkoittaa enemmän filosofiaa, joka tarkoittaa, että minä olen tärkein ja muista ei väliä. Siis tavallaan itsekyyteen perustuva ideologia, mutta yksilöllistyminen on joka tapauksessa tapahtumassa. Mehän puhumme koko ajan palvelujärjestelmä. Antakaa ihmisten valita. Miksi? Sen takia, että he ovat erilaisia ja että heillä on erilaisia tarpeita. Me olemme tunnustaneet yksilöllistymisen voimakkaasti mukana olevana asiana. Nämä työn muutokset on
on dramaattisia tällä hetkellä. Koko meidän, niin kuin voisi väittää, koko meidän sosiaaliturvajärjestelmämme rakentui pitkäaikaisten työsuhteiden, jopa elinikäisten työsuhteiden varaan. Työelämään on tullut ihan räjähdysmäisellä tavalla epävarmuuksia. Työpaikka on ylipäätänsä vaakalaudalla, niin kuin tiedämme, yliopistot ovat tällä hetkellä hyvinkin dramaattisten muutosten kohteena. Tuhansia ihmisiä keskustellaan Helsingin yliopistosta, Itä-Suomen yliopistosta, Lappeenrannan yliopistossa, Aalto-yliopistossa. En nyt valittele meitä yliopistoja, samanlaisia asioitahan on kunnissa päällä, puhumattakaan mitään meidän yrityksistämme. On syntynyt siis aivan toisen tyyppisten työsuhteiden viidakko, ja se ryhmä, joka kasvaa, on prekariaatti. Sitä sanotaan prekariaatiksi. Ihmisiä, jotka ovat niin kuin hyvin turvattomassa asemassa, jatkuvien sijaisuuksien putkessa, freelance-tyyppisissä tehtävissä, pätkätöissä. Ja tämä ryhmä voi sanoa niin kuin itse asiassa monet tulevaisuuden työtehtävät, jotka liittyvät, sanotaan nyt, luovaan talouteen, mennään pois teollisuudesta kohti niin kuin uusien palvelujen tuottamista. Se alkaa hyvin pitkälle rakentumaan semmoisella mallilla, että ei enää palkatakaan ihmisiä, vaan toimipas freelancerina. Tule mukaan tähän, tee tämä duuni, me ei tarvita mihinkään muuta, mutta tee tämä ja saat siitä sitten jonkun korvauksen. Näin ollen voitaisiin sanoa, että on tapahtunut muutos siitä, että et enää voi odottaa, että joku antaa sinulle tehtäviä, että ikään kuin löytyisi työnantaja, vaan työn teosta siirrytään työn tekemiseen. Tee itse työ itsellesi. Onko meillä kykyä luoda työtä? Tämä keskustelu nyt on räjähtänyt päälle. Olemmeko sellaisissa valmiuksissa, että me pystymme itse luomaan itsellemme työn, itse työllistämään itsemme? Ja voin vain kuvitella, minkälaiset mielialat tuolla ihmisillä tällä hetkellä on. Hyvin, hyvin paljon alkaa näistä kummuta niitä ongelmia, joista mielenterveys- ja päihdetyössä tehdään. Työn tutkija, brittisosiologi Sennett, on kirjoittanut mainion kirjan uudesta työmentaliteeteistä ja työn muutoksista, minkä ihmisen asemasta työelämässä. Ja hän puhuu tämmöisestä ihannetyypistä, jonka me kuvittelemme pärjäävän tässä, jonkalaisia itse asiassa pitäisi meidän kaikkien olla. Ja tässä tämä ihannetyyppi on sellainen, joka hallitsee sen lyhytkestoisuuden ja oman itsensä, vaikka koko ajan vaihtaa työtä, siirtyy tehtävästä toiseen, paikasta toiseen. Hän niin kuin pystyy pitämään itsensä koossa, vaikka se työympäristö muuttuu koko ajan ja on vaaralla. Hän on koko ajan valmis potentioitansa, niin sanottuja potentioita, realisoimaan, miettii, mistä mä saan ne äkkiä ne taidot, joita nyt tarvitaan tuossa huomisen työpaikassa. On toisin sanoen vaatimus jatkuvasta muutoksesta, jatkuvasta uudelleen oppimisesta. Ja lisäksi tulee uudistumisen tarve. Kaikki se vanha, mikä meillä on mielessämme, kuluttajat, tottumukset, arvomme, itse asiassa sanotaan, heitä ne pois. Ne on vanhanaikaisia. Last century, ole tämän vuosisadan ihminen. Lähde niin kuin uudesta, ole jatkuvasti uudenlainen kuluttaja ja niin edelleen. Tämä on siis se ihannetyyppi, tämä on se työmentaliteetti, jota kysytään, ja näin ollen kai meidän pitää kysyä, ketkä meistä vastaavat näihin haasteisiin. Tuskin kukaan, ehkä hyvin pientä onnekkaiden joukkoa, jotka hyvinkin pian ehkä huomaavat olevansa ihan toisessa asemassa. Sitten on hyvin jännittävää, että tämä kaupungistumiskehitys,
Sehän ei ole millään tavalla uusi asia. Georg Simmel, kuuluisa sosiologi 100 vuotta sitten, tutki kaupunkikulttuureja, suurkaupunkeja, suurkaupunkilaista mentaliteettia. Nyt siis tämä suurkaupunkilainen mentaliteetti sopii ihan hyvin Suomeen, emme siis oikeastaan puhu. Se vaan näkyi ensimmäisenä voimakkaasti Lontoossa, Pariisissa, Münchenissä, Tokiossa ja niin edelleen, kun tuli niin kuin miljoonia ihmisiä. Ja siellä alkoi niin kuin se ihmisten suhtautuminen elämään ja toisiinsa alkoi muuttua. Se oli erilainen, jos me nyt verrataan sitä sellaiseen kylämentaliteettiin, pienten kaupunkien mentaliteettiin, jossa ihmiset tunsivat toisensa, ehkä olivat solidaarisia toisilleen. Ja mun mielestä tämä suurkaupunkilainen mentaliteetti lyö tällä hetkellä läpi lähes koko suomalaista ja koko tietysti länsimaista kenttää kaikkialla. Ihmiset muuttavat kaupunkiin ja huomaavat, että täällähän on vähän erilainen touhu käynnissä kuin mitä olemme ehkä ajatelleet. Ja Simmel erottelee niin kuin normaali kaupunkilaisen piirteet ja sitten patologiset piirteet. Ja näitä normaali piirteitä ovat älyperäisyys, siis city-ihminen pyrkii korostamaan rationaalisuutta, järkevyyttä, tekee valintoja, optimoi. Tietynlainen välinpitämättömyys naapurista, muista, okei, antaa ihmisten hoitaa omat asiansa, minä hoidan omani. Tietynlainen varauksellisuus. Ei ehkä pidä niin kauheasti tutustua ihmisiin. Se on ehkä niin kuin häiritsevää ja emme tiedä, mitä sieltä tulee. Pidetään distanssia, etäisyyttä ihmisiin. Ja sitten pyritään yksilöllisesti erottautumaan omilla pukeutumisvalinnoillaan, harrastusvalinnoillaan, asunpaikoillaan, puheenparsillaan ja niin edelleen. Mutta tämä saa hyvin helposti nämä normaalit piirteet patologisia äärimuotoja, jotka me kaikki tunnistetaan myöskin. Tulee tunteettomuutta, siis kerta kaikkiaan tunteettomuutta. Ei enää niin kuin välitetä siitä, mitä tolle tapahtuu. Ehkä se oireellista se, että ihminen saa maata kadulla minuutteja, kymmeniä minuutteja, kukaan ei oikeastaan välitä siitä. Tämä välinpitämättömyys voi johtaa myöskin oman arvon menetykseen, suorastaan kyynisyyteen omaa itseään kohtaan. Huihaa, en mä välitä mitään tästä hommasta. Varauksellisuus ja distanssi saattaa johtaa ihan yksinäistyä. Mä kysyin Juho Saarelta kyllä, kun hän kirjoitti yksinäisyydestä. Tiedätte varmaan sen Juhon tutkimuksen. Että onko tämä yksinäisyys valinta vai ajauduttu? No Juholla ei ollut ihan selvää vastausta tähän kysymykseen, mutta tietysti kunnon sosiaalipolitiikkona hän sanoi, että siihen on ajauduttu, totta kai. Mutta on myöskin, niin kun, on myöskin tämmöisiä uria tavallaan, jossa valikoidutaan ikään kuin yksinäisyyden polulle. Ja sitten yksilöllisyydestä saattaa tulla suorastaan liioittelua. Ajattelin, että me voitaisiin tuollaisella nelikentällä nyt analysoida tätä yksilön tilaa tai osaa hyvinvointiyhteiskunnassa tai oikeastaan nykytyöyhteiskunnassa. Me voitaisiin tarkastella ihmisen tilannetta tai positiota kahden muuttujan avulla. Toinen on elämänhallinta. Se voi olla vahvaa tai heikkoa. Mitä se tarkoittaa? No se on teillä perusasioita elämänhallinnassa. Kuitenkin pystyy taklaamaan ne arkipäiväiset asiat, jotka liittyy asumiseen, työnhakuun, terveydestä hoitamiseen, hyvään ruokaan, talousasiat eivät ole täysin rempallaan. Ne on näitä piirteitä, perhe, hoidetaan se. Heikko elämänhallinta luisuu sitten joltakin osilta käsistä se. Ja sitten tästä sidos työelämään voisi olla, niin kuin, tai ja tuotantoon, voisi olla heikompaa tai vahvempaa, mutta katsokaa noita kenttiä, ne on mielenkiintoisia. Otetaan työkeskeinen elämäntapa. Siinä on, ja tätä meillä on hyvin paljon, tehdään töitä, kun hullu aamusta iltaan elämänhallinta heikkenee. Ei jakseta enää huolehtia perheestä, ei nukkumisesta, ei mielenterveydestä, ei mistään. Siis ajaudutaan vaan hitonmoiseen työputkeen ja on haastavia tehtäviä tai sitten liian ylimitoitettuja paineita, jolloin joudutaan käyttämään aikaa siihen. Tämä on raakinen hahmo. Se on duunissa, sillä on, niin kuin näyttää olevan hyvin asiat, mutta sen elämänhallinta on hukassa. Sitten jos me katsotaan
ulkopuolis syrjäytyneistä, tämähän on se, jonka me helposti sanomme, tämähän on meidän työryhmämme, meidän työmme kohde. Se on nämä ulkopuoliset ja syrjäytyneet. Se on yksi ryhmä, mutta vain yksi, jossa niin kuin vaarat ovat olemassa, jossa nämä suistumisen tieto ovat olemassa. Se on totta kai kaikkein heikommassa asemassa oleva. Siellä ei hallita elämää, eikä ole töitä tai ei ole yhteyksiä työelämään ylipäätänsä. Mielenkiintoinen on tuolla ylhäällä tuo aktiivinen toiminta työelämän ulkopuolella. Se on jollain tavalla, mä näen sen hyvin houkuttelevana suuntana. Eli ei kaikki ole työssä. Tulee olemaan ihmisiä, jotka on osin aikaa työttömänä tai tekevät muuta. Meillä, niin kuin tiedätte, meillä työvoimassa on 2 miljoonaa ihmistä ja 2,5 miljoonaa ei ole työvoimassa. Maahanmuuttajat, meillä on 303 tai meillä on tuhansia ja satoja tuhansia ehkä joskus maahanmuuttajia, jotka eivät ole välttämättä. Mutta jos sulla on elämänhallintaa, niin sä voit niin kuin aktiivinen toiminta yhteiskunnassa. Sä et ole vain siinä perhepiirissä, vaan sä toimit muiden kanssa. Silloinhan elämä on monella tavalla mielenkiintoista, vaikka ongelmana varmasti on sitten tuo taloudellinen puoli, josta äsken oli vähän katsoa, että kuinka nämä pelaa nämä tukisysteemit. Ja sitten on tietysti mahdollista, että meillä on vahva, hyvä suhde työelämään, hyvät tehtävät ja meillä on elämänhallinta kunnossa, niin silloin se on tämmöinen elämän ja työn onnistunut yhteensovittaminen. Kaikissa on vaaransa, mutta tekisi mieli sanoa, että meidän pitäisi niin kuin päästä alhaalta ylöspäin suuntana. Eikö niin? Tuolla jo oli työtä tai ei, niin aktiivisempaa yhteiskunnalliseen osallistumiseen, asioiden hoitamiseen tai elämän hallintaan myös sen työn keskellä. Sitten puhun arvokkaasta elämästä. Pekka Himanenhan puhui tästä paljon, mutta se mistä Pekka puhui, niin on pitkä filosofinen traditio. Platon, Aristoteles, pitkä linja, koko länsimaista ajattelua, luterilaisen ajattelun perusta, kristinuskon perusta. Tämä ensimmäinen kohta on minusta ehkä niitä avainkohtia. Meillä on perustava tarve saada tunnustusta ihmisyydellemme muilta. Tämä on niin kuin yksi kaikkein tärkeimpiä asioita. Jos sä koet kuitenkin, että sinua arvostetaan ihmisenä, sinä olet joku tässä, niin se on niin kuin valtava, vahva niin kuin muuri sitten sellaisia niin kuin dramaattisia elämänkäänteitäkin kohtaan. Olet kuitenkin arvostettu ihminen. Mä muistan meidän eräät filosofit, kun aloin opiskelemaan, tekivät 70-luvulla, kirjoittivat näistä asioista, ja sitten meillä oli muutamia ihmisiä, jotka olivat Kalliosta kotoisin filosofia. He sanoivat, että oli tapahtunut jonkinlainen dramaattinen muutos Kallion köyhien ihmisten joukossa. Ja nyt älkää ottako tätä provokatiivisesti, mutta minua on jäänyt mietityttämään tämä asia. Se oli se, että tämä köyhä, usein ehkä alkoholisoitunut ihminen, alkoi kokea elämänsä arvon häviävän. Ei sen takia, että hänellä meni huonosti, vaan sen takia, että hän oli tullut täysin riippuvaiseksi ikään kuin armopaloista, yhteiskunnan armopaloista. Ja näin sanoisinkin tästä niin kuin filosofisella tavalla. Haluamme arvostusta, mutta emme armosta. Tässä varmasti taustalla on ihmisoikeuskeskustelut ja kaikki muut, mutta puhun nyt siitä. Ja puhun myöskin sillä suulla, mitä meidän kaikkien mummot ja papat on sanoneet, niin kuin tiedätte. Hän eivät halua olla riippuvia julkisesta tuesta. On kunnia-asia koittaa hoitaa asiat itse. Mutta tässä vaan on, että älkää luottako siihen, että nämä tietynlaiset mekaaniset tavat tukea vahvistaisivat ihmisen oman arvon tuntoa. Se on eri juttu. Ja nyt sanoisin, että haluamme tehdä, siis jokainen meistä haluaa tehdä merkityksellisiä asioita. Jotain, miksi minun elämässä olisi merkitystä tässä maailmassa? Olisi mä nyt turhaan täällä? Olisiko tällä joku merkitys? Ja se on tärkeää. Nyt silloin tulee tämmöinen aika jännittävä jako, joka tulee itse asiassa Aristoteleelta. Aristoteles erotti toisistaan tämän merkityksiä luovan tekemisen, itseisarvoisen tekemisen, yhteisöllisen toiminnan ja sitten sen valmistamisen. Hän sanoi sitä poeesis, laboriksi me voitaisiin sitä sanoa. Ja se on eri asia. Ja nyt jos me kaikki odotamme, että sinun arvosi on kiinni siitä, että sä oot tässä työelämässä tekemässä jotain vempainta,
niin me unohdamme sen, että se hyvin tärkeää on se tekeminen, joka nousee meidän arvomaailmastamme. Siitä, että teemme merkityksellisiä asioita, saamme tehdä, ja meillä on tilaisuus, ja ne noteerataan. Siinä voisi sanoa, että arvokkaan elämän rakentaminen perustuu mielekkään tekemisen mahdollisuuteen. Yhteisöllinen rakenne, tätä on muuttunut. Voitaisiin sanoa, että elämme nyt hyvin valittujen löyhien yhteisöjen maailmassa. Me voimme valita ne yhteisöt. Ne osittain voi syntyä kaveripiiristä, ne voi syntyä harrastuksista työpaikan puolelta. Siinä on monenlaisia urheiluympäristöissä syntyy näitä. Joka tapauksessa niitä on. Me olemme useampien yhteisöjen kannalta. Näiden yhteisöjen kyky kannatella meitä on hyvin vaihteleva. Osittain voi sanoa, että hyvin heikko. Ja tämä yhteisöllisyyden heikkeneminen jättää myöskin monia ihmisiä ulkopuolelle. Tästä Marx-veljeksistä hän sanottiin se kuuluisa vitsi, että en halua koskaan tulla sellaiseen yhdistykseen jäseneksi, joka hyväksyisi minut. Mutta tämä olkoon se leikisti sanottu, siis joka tapauksessa ehkä nämä yhteisöt on valikoivia myöskin. Pekka ei kuulu tänne, koska hän on vähän kumma tyyppi. Tule vaan, mutta sinä et ole oikein tervetullut tänne. Siinä voi tulla tämmöisestä. Ja nyt sitten, kun tämä työelämä niin kuin muuttuu ja tulee tätä niin kuin prekariaattimaisuutta ja lyhytjänteisyyttä, turvaverkot heikkenee hyvinvointiyhteiskunnassa, yhteisöjen merkitys joka tapauksessa kasvaa. Tässä ollaan niin kuin aika paradoksaalisessa tilanteessa. Se vahva vanha yhteisöllisyys, sitä ei ole. Ja nyt sitten yhdessä tekeminen ja vertaistuki tulevat olemaan erittäin tärkeitä. Ja silloin tulee mieleen tämä teidän kokemusasiantuntijuus. Se on aivan olennainen oivallus. Ja hienoa, että se oli mennyt tuon tarkastelujakson aikana eteenpäin. Ehkä yksi merkittävimpiä positiivisia asioita, mitä te siellä äsken totesitte tuossa. Se on aivan yhdessä tekeminen, siis en tarkoita, että tehdään yhdessä viranomaisten kanssa, vaan että ihmiset tekevät yhdessä muiden kanssa. Ja sitten alkaa löytyä näitä uusia työllistämisen malleja. Ne on ehkä enemmän siellä hyvän tekemäisen, siis semmoisen niin kuin mielekkään tekemisen puolella kuin siellä tuotantopuolella. Mutta so, who care? Olennaistahan on se, että löytyy tämmöisiä yhdessä tekemisen malleja, joukkorahoittamisia, osuuskuntia. Ne on kaikki hyvin tärkeitä. Ja nyt näissä, jos ajatellaan yhteisöllisyyttä ja yksin ja yhdessä, niin syrjäytyminen on yhteisöjen ulkopuolelle jäämistä. Antamatta sille nyt niin kauheasti muita luonteen piirteitä. Ja näin ajattelin, että koitan nyt vetää teille yhteen näitä asioita tämän äskeisen tausta-analyysin pohjalta. Mielenterveys ja päihdetyö muutoksessa ehkä millä tavalla. Ja oma perusratkaisuni on, kaikki on kysymys ihmisestä. Kokeeko ihminen elämänsä arvokkaaksi ja mielekkääksi? Onko hänellä niin kuin edellytyksiä tarttua asioihin? Ja laitoin tuossa kaaviossa asiakkuuden lainausmerkkeihin. Nimittäin asiakkuus voi olla problemaattinen käsite, jos se tarkoittaa sitä, että näen henkilön vain tuon ongelmaedustajana, mielenterveysongelmaisena, kausijuoppona tai jotain tällaista. Enkä näe sittenkään sitä, että hetkinen, kysymyshän on kokonaisvaltaisesta ihmisestä. Kysymys on siitä, miten hänen elämänsä järjestyy, kokeeko hän elämänsä arvokkaaksi ja mielekkääksi, onko hänellä järkeviä asioita ympärillään. Ja tuossa muutamia asioita, joihin silloin kiinnittäisin huomiota. Varmaan kaikenlaiset hoitotoimenpiteet, oli ne sitten lääkärin määräämiä tai sosiaalisissa kontakteissa yhdessä sovittuja, ikään kuin tehdään näin asioita.
riippuvat siitä, syntyykö se motivaatio. Siis ihminen on tällainen olento, että sillä pitää olla motivaatio. Jos ei sillä ole motivaatiota, se heittää lääkkeet roskikseen. Siis se on, ei me opita mitään, jos meillä ei ole motivaatiota siihen. Hyvin tärkeää on, että me löydämme sen niin kuin, että miksi Pekka tekisi jotain, mikä saisi hänet muuttamaan. Mä oon itse, kun mä oon tutkinut näkökulmia ja teen nyt kirjaakin siitä parhaillaan, ja olen tuon Antti Mattilan kanssa jutellut, ja on ollut Antti Mattilan väitöskirjan ohjaajanakin. Mattilahan on puhunut näkökulmien vaihtamisen taidosta. Tiedättekö nämä? Ja se, hän on lyhytterapeutti, niin hän on tuonut sen esiin, että kun olet niin kuin jotenkin niihin omiin ongelmiisi ajautunut ja juuttunut, kapenee ja kapenee sen näkökulma, sä et näe yhtään edes vieressä olevia juttuja, mahdollisuuksia ja niin edelleen. Että se on hyvin, hyvin tärkeää niin kuin myöskin tämä ajatella, että meidän täytyy... Niin kuin, tämä on niin kuin, että se filosofista keskustelua, hei, mikä tämä maailma on, mitkä sun mahdollisuudet on, mikä tästä ympärillä tapahtuu, katsot sä vain tota asiaa, katsottaisiko vähän laajemmin, saada tämä muutos tuohon noin. Sitten on tuolla yksilön kyvyt ja osaaminen. Meidän täytyy silloin ruveta ehkä niin kuin kysymään näin voimaannuttavalla tavalla asialla, mitä hyvää, mitä positiivista, siis ei kukaan ole vain musta kirja. Pelkkää miinusta viivan alla. Kaikilla on myöskin hyviä asioita viivan alla. Ja löytyykö sieltä niitä kykyjä, voidaanko niitä vahvistaa, voidaanko niillä päästä eteenpäin. Ja tällä tavalla motivaatio ja kyky ja osaaminen on ne kaksi palikkaa. Joskus voi olla suuret halut, mutta ei oikein riitä se osaaminen. Monta kertaa on taas niin, että tyypillä on potentiaa, mutta kerta kaikkiaan se ei halua mitään. Eli meidän pitää niin kuin löytää tavat motivoida ihmisiä ja löytää käyttää niin kuin niitä kykyjä siellä hyväksi. Sitten osallisuus yhteisöissä, miten me rakennamme sen, miten me sieltä tulee se arvostus. Totta kai on hienoa, että mä rupean arvostamaan itseäni ja näen itseni positiivisessa valossa, mutta jokainen kaipaa tämän mun filosofiani mukaan sitä, että hänet hyväksytään hyvänä tyyppinä ihmisenä mukaan. Ja hän saa arvostuksen siitä asiasta, mitä hän tekee ja mitä hän yrittää. Ja sitten se, että me pystymme niin kuin löytämään mielekästä toimintaa ja mielekästä tekemistä. Ei välttämättä sitä valmistusta, josta tulee rahaa, vaan sitä yhteisöllistä työtä. Autetaan, toimitaan, pistetään järjestöjä pystyyn ja otetaan nuoret urheilukerhoihin. Ja siellä on valtavan paljon tällaisia asioita. Eli näin olen oma sanomani tämän tulevaisuuteen luotaavan katsauksen jälkeen on se, että ihmisen osa on tosi vaikea tulevaisuudessa ja tulee olemaan vaikea. Se on ymmärrettävä. Ja samalla myös lähdettävä siitä, että mikä on ihmisille tärkeintä, miten me löydämme sen, se on se ihmisen arvo, se oman arvon tunto ja mahdollisuus olla toimia järkevästi, tehdä mielekkäitä asioita yhteiskunnassa. En sano, että nämä ovat absoluuttinen ratkaisu mihinkään, mutta nämä täytyy olla osana meidän kaikkia ratkaisuja. Kiitos. Kiitos, professori Antti Hautamäki. Oli erittäin mielenkiintoinen ja puhutteleva alustus, joka tarkasteli ihmisen tilannetta muuttuvassa maailmassa, kulttuurissa, työelämässä, miten ne haasteet kyetään vastaanottamaan ja miten niistä kumpuaa todellakin monet mielen ja ongelmat, joita sitten me työssämme kohtaamme. Ja myös alustuksesi sisälsi ratkaisuja, miten uusilla lähestymistavoilla voidaan päästä paremmin näihin asioihin kiinni. Kiitos paljon. Ja sitten tulee seuraava ohjelma, jonka nimi on Change Day.